ei olla Arizonassa, vaikka sellaista juodaankin. Mm. Eli tämä oli nyt puoliksi jääteetä ja puoliksi limonaatia. Ja liteää, eli on myös makeutusainetta. Kyllä, ja täällä luki, että shake well. Et ilmeisesti tämä ei ole hiilihapollista. Mm. Ei ole siis lemonade niinku limskaa, vaan lemonade niinku sitruunamehua. Joo. No kohta se selviää, olenko se, minä. Joo. Niin vielä itseäsi päin avaattu. No, meri on vieressä. Täällä vähän jotain. Näin jotain kuplaa tulee. Tuleeko? No maistapa sinä nyt sitten ensin, mutta sä sen halusit. Taustaksi, että mä inhoan jääteitä. Tämän mun huomion voi laittaa sen. No, mutta tuohon on jääteeksi aivan mainiota. Näkisittepä tuon näkkileipä naamanäkkärillä. Joo. Ja koska tää on laittia, niin en mäkään kyllä välitä sitten juoda tätä. Mä niin arvasin tää. Saatiinpa juomatesti aikaiseksi. Joo. Pisteitä. No, 1/5. 1/5. 1,5, koska oli silleen niinku... Se oli pikkusen parempaa kuin mä oletin. Okei, okay. Ei ihan niin paha. Joo. No, siis... Kyllähän minä tämän joisin. Mutta kun tää on tätä makeutusainemömmöä, että... Sukraloosia siis. Joo. Oli siinä. En mä tykkää. Mun vatsa ei tykkää tästä. Maun puolesta 3/5, makeutettuna 2/5. Mm. No ei tätä tonne kaloillekaan viitti kaata. Jos nyt joku jääteistä tykkää, niin varmaan sit tää on ehkä ihan... Joo. Ja sitruunasta. Joo, mutta hei, täällä Italiassa oli aika mainiot valikoimat erilaisia jääteejuomia. Joo, niitä oli tosi paljon täällä. Täällä tykätään sellaisista. Mm. Energiajuomia ei niinkään löydy mistään. Että joo. Ihan Red Bullia vaan. Joo. Mutta Red Bull Monster ja sit sitä Megaforcea oli jossain kaupassa. Jääteitä löytyy joka laatua. Että joo, kyllä. Isossa olla... ja pienissä ja lapsille ja aikuisille. Ja... Joo, se taitaa olla se juttu täällä. Joo. Okei, mutta tämmöisiin, ei nyt niin makeisiin tunnelmiin. Täältä tähän. Mm. Moi moi! Moi.